Oppitunti 1. Avun pyytäminen. Kun kohtaat haasteita ja kukaan ei ole käytettävissä auttamaan, mitä teet yleensä? Tällaisissa tilanteissa pyydän usein perhettä ja ystäviä saadakseni tukea. Kuulostaa viisaalta. On tärkeää rakentaa verkosto ihmisistä, joihin voimme luottaa. Todellakin. Joskus pelkkä puhuminen jonkun kanssa voi tarjota selkeyttä tai jopa ratkaisua. Olen samaa mieltä. On rauhoittavaa tietää, ettemme ole yksin kamppailuissamme. Ehdottomasti. Yhdessä voimme kestää minkä tahansa myrskyn. Oletko koskaan kokenut aikaa, jolloin sinusta tuntui hankalalta pyytää apua? Olen, mutta olen oppinut, että haavoittuvuus on usein vahvuus, ei heikkous. Esität erinomaisen huomautuksen. Vaatii rohkeutta tavoittaa. Oppitunti 2. Huonepalvelun ilo. Ymmärrän, että tarjoat yleensä huonepalvelua. Onko se oikein? Kyllä, todellakin. Pyrimme varmistamaan, että vieraamme nauttivat mukavasta oleskelusta. Kuulostaa fantastiselta. Asiakkaiden on rakastettava tilaamisen mukavuutta huoneistaan käsin. He varmasti tekevät. Sen avulla he voivat rentoutua nauttien ateriasta ilman vaivaa pukeutua. Kuinka ihastuttavaa. Millaisia ruokia vieraat usein tilaavat? Voi, lajike. Ihastuttavista aamiaistuotteista ylellisiin illallisiin, jokaiselle löytyy jotain. Se tuntuu erittäin ylelliseltä. Sen on luotava kohonnut kokemus vierailijoille. Nimenomaan! Pieni hemmottelu auttaa parantamaan yleistä tyytyväisyyttä. Se myötä vaikuttaa myös ikimuistoiseen oleskeluun. Loppujen lopuksi kuka ei nauti hemmottelusta. Oppitunti 3. Sitoutuminen kuntoon. Treenaan yleensä noin tunnin joka päivä. Se auttaa minua pysymään kunnossa. Se on kiitettävää. Säännöllinen liikunta on elintärkeää yleisen terveyden ylläpitämiseksi. Todellakin! Siitä on tullut rutiini, josta todella nautin. Entä sinä? Yritän sisällyttää fyysisen aktiivisuuden myös jokapäiväiseen elämääni. Se virkistää mieltäni ja kehoni. Erinomainen. Mitä aktiviteetteja pidät mieluummin? Nautin lenkkeilystä ja joogasta. Ne tarjoavat hyvän tasapainon kunto-ohjelmalleni. Kuulostaa monipuoliselta lähestymistavalta. Pidätkö joogaa erityisen rauhoittavana? Minä tiedän. Se auttaa minua kehittämään mindfulnessia ja parantamaan joustavuutta. Se on fantastinen yhdistelmä. Ehkä minun pitäisi liittyä johonkin joogatuntoon. Oppitunti 4. Taideluokan seikkailut. Nautin taiteen luokasta koulun jälkeen. Se tarjoaa luovan ulostulon. Kuinka ihanaa! Oletan, että sinulla ja ystävilläsi on hauskaa siellä. Me teemme. Usein lopetamme poistamalla taulut opettajalle, mikä on melko viihdyttävää. Voin vain kuvitella, kuinka hauskaa sen täytyy olla. Kilpailetko siitä, kuka voi poistaa nopeimmin? Toisinaan! Se muuttuu joskus leikkisäksi kilpailuksi. Kaikki on hauskaa. Nyt se kuulostaa ihastuttavalta, ja sen on edistettävä toveruutta ystäviesi keskuudessa. Varmasti. Se edistää tiimityön tunnetta, kun omaksumme taiteelliset sotkumme. Rakastan, kuinka luovuus voi johtaa niin iloisiin hetkiin. Jokainen siveltimen veto tai poistettu viiva tuo naurua. Se on melko vapauttavaa. Oppitunti 5. Ykseys monimuotoisuudessa. Oletko huomannut vahvuuden, joka tulee eri etnisten ryhmien yhteistyöstä? Todellakin.
Olipa kyseessä musta, latinalaisamerikkalainen, intiaani tai mikä tahansa ryhmä, jokainen tuo pöydälle ainutlaatuisen panoksen. Ehdottomasti. On innostavaa nähdä yksilöitä yhtenäisenä erilaisista taustoistaan huolimatta. Nimenomaan. Jokainen kulttuuri lisää rikkaan kerroksen yhteisiin kokemuksiimme, aivan kuten värikäs kuvakudos. On ratkaisevan tärkeää, että juhlimme näitä eroja, koska ne lisäävät ymmärrystä ja osallisuutta. Nimenomaan. Kun tulemme yhteen, luomme kaikille suuremmat mahdollisuudet murtamalla esteitä. Hyvin sanottu. Eri ryhmien välinen yhteistyö luo todellakin perustan mielekkäälle edistymiselle. Uskon, että yhtenäisyys edistää innovaatioita ja antaa meille mahdollisuuden vastata haasteisiin luovasti. Yhdessä voimme viedä eteenpäin ja luoda tulevaisuuden, jossa kaikki menestyvät. Oppitunti 6. Trooppiset herkut. Oletko koskaan käynyt saarella, joka tunnetaan herkullisista merenelävistä ja tuoreista trooppisista hedelmistä? Kyllä, viimeinen matkani tällaiselle saarelle oli yksinkertaisesti henkeäs alpaava. Maut olivat poikkeuksellisia. Voin vain kuvitella. Tuoreen kalan ja eloisien hedelmien yhdistelmä on täytynyt olla ihastuttava. Ehdottomasti. Siellä saarella korjatun ruuan maistamisessa on jotain maagista. Todellakin. Ikään kuin jokainen purema kertoo tarinan alkuperästään. Lisäksi ilmapiiri on saarilla aina niin rento, mikä parantaa ruokailukokemusta. Olen samaa mieltä. Ruokailu ulkona merituulen kanssa on melkoinen hemmottelu. Kyllä, oletko kokeillut erityisiä ruokia, jotka jättivät pysyvän vaikutelman? Grillattu mahimahi oli ilmiömäinen, se yhdistettiin trooppiseen salsaan, joka oli täynnä makua. Oppitunti 7. Muutoksen omaksuminen. Oletko koskaan miettinyt, miten muutos voi johtaa uusiin mahdollisuuksiin? Ehdottomasti. Muutos avaa usein tien henkilökohtaiseen kasvuun ja täyttymykseen. Se on totta. Monet pelkäävät muutosta, mutta se voi olla kaunis katalysaattori muutokselle. Kyllä, se voi tuntua pelottavalta, mutta siitä tulee usein askel kohti suurempia mahdollisuuksia. Paikalla. Muutoksen omaksuminen voi avata ovia, joita emme koskaan tienneet olevan olemassa. Lisäksi se antaa meille mahdollisuuden määritellä polkumme uudelleen ja tutkia kartoittamattomia alueita. Nimenomaan. Joskus otetut riskit ja uskon harppaukset tuottavat palkitsevimmat tulokset. En voisi olla enempää samaa mieltä. Sanoisitko, että olet omaksunut merkittäviä muutoksia elämässäsi? Minulla on. Jokainen muutos on muokannut minut sellaiseksi kuin olen tänään. Oppitunti 8. Puistojen kauneus. Tiesitkö, että puisto perustettiin vuonna 1919? Todella. Kuulostaa siltä, että sillä on melkoinen historiaa. Mikä oli sivustolla, joka inspiroi sen luomista? No, Colorado-joki kulkee kuivan maan läpi, ja puisto toimii elävänä keitaana kuivien maisemien keskellä. Sen täytyy tarjota melkoinen kontrasti. Rehevä pyhäkkö keskellä karua maata. Nimenomaan. Se houkuttelee luonnon ystäviä ja seikkailijoita etsimään turvapaikkaa kuumuudelta. Voin vain kuvitella, kuinka kaunis sen täytyy olla varsinkin luonnonkukkien kukinnan aikana. Kyllä. Nämä värit muuttavat puiston taidemaalarin eloisuuden paletiksi. Se kuulostaa täydelliseltä pakopaikalta rauhallisuutta etsivälle.
Ehdottomasti. Luonnolla on tapa elvyttää henkeä, etenkin tällaisissa viehättävissä ympäristöissä. Opetus 9. Uteliaisuuden kyseenalaistaminen. Oletko koskaan miettinyt kysymysten merkitystä, jotka alkavat sanoilla kuka? Varmasti. Kysymyksiä kuten, kuka on tuo tyttö sinisessä mekossa, voi herättää uteliaisuutta ja keskustelua. Ehdottomasti. On kiehtovaa, kuinka tällaiset kysymykset voivat johtaa syvempiin kertomuksiin. Kyllä. Ne johtavat usein tarinoiden ja ihmisten välisten yhteyksien tutkimiseen. Ja se korostaa ympäristömme ja siinä olevien hahmojen ymmärtämisen merkitystä. Hyvin sanottu. Jokaisella ihmisellä on ainutlaatuinen matka, joka kannattaa tutustua. Nimenomaan. Se heijastaa luontaista haluamme olla yhteydessä muihin ja olla yhteydessä muihin. Kysymykset voivat olla silta, joka yhdistää eri näkökulmat. Kuka tiesi, että yksinkertaisen kysymyksen esittäminen voisi paljastaa rikkaan kuvakudoksen elämistä? Oppitunti 10. Lääketieteelliset pohdinnat. Onko sinulla rintakipua tai kuumetta? Ei, tunnen vain kutkuttavan tunteen kurkussani. Se on melko kiusallinen. Kuulostaa epämukavalta. Oletko kokeillut mitään korjaustoimenpiteitä? Olen kokeillut hunajaa ja lämmintä teetä, mutta se näyttää olevan itsepäinen. Ehkä lusikallinen inkivääriä voisi tehdä tempun. Se voi olla varsin tehokas. Se on loistava ehdotus. Yritän sitä. Koetko usein tällaisia tunteita säämuutosten aikana? Usein. Kehoni näyttää ilmoittavan minulle aina, kun on muutos, kuten tuuliviiri. Melko luova analogia. Tuntuu kuin sinulla olisi sisäänrakennettu barometri. Oppitunti 11. Tekninen keskustelu. Onko tuo 15-tuumainen kannettava tietokone, jota kannat? Kyllä, todellakin. Se on luotettava kumppanini työhön ja vapaa-aikaan. Se on täydellinen koko siirrettävyyteen. Onko sinulla erityistä laukkua sille? Kyllä. Minulla on suojaava holkki, joka pitää sen turvassa naarmuilta ja kolhuilta. Kuulostaa käytännölliseltä. Tällaisen arvokkaan teknologian turvaaminen on välttämätöntä. Todellakin! Lisäksi, laukku on tyylikäs, mikä on lisäbonus. Win-win-tilanne! Haluaisin löytää muodikkaan, mutta toimivan laukun myös tablet-laitteelleni. Se voi olla melkoinen haaste. Oletko tutkinut vaihtoehtoja paikallisessa tekniikkakaupassa? Minulla on, mutta usein valinnat ovat joko vaaleita tai ylihinnoiteltuja. Oppitunti 12. Elämä muilla planeetoilla. Mietin usein olosuhteita, joita tarvitaan älykkään elämän kehittymiseen tässä maailmankaikkeudessa. Kiehtova ajatus. Vaikuttaa erittäin epätodennäköiseltä, että sitä tapahtuu millään planeetalla. Todellakin. Kertoimista puhutaan usein tieteellisissä piireissä, eikö niin? Kyllä. Se herättää kysymyksiä siitä, kuinka ainutlaatuinen planeettamme todella on. Mikä on mielestäsi kriittisin tekijä elämän kehittymiselle? Ehkä vakaa ilmasto ja pääsy välttämättömiin luonnonvaroihin, kuten veteen. Erittäin päteviä pisteitä. Näyttää siltä, että monien olosuhteiden on kohdennettava täydellisesti, aivan kuten kosminen palapeli. Todellakin. Ja jos älykästä elämää olisi muualla, millaisia ne voisivat olla? Voi vain kuvitella, he voivat olla täysin erilaisia kuin me. Oppitunti 13. Aamu sisäänkirjautuminen. Hyvää huomenta. Miten nukuit viime yönä? Hyvää huomenta. Nukkuin rauhallisesti, kiitos kysymästä.
Entä sinä? Nukuin myös melko kunnolla. Näyttää siltä, että tänään on valoisa alku. Todellakin. Virkistävä alku voi asettaa sävyn koko päivälle. Ehdottomasti. Olen aina huomannut, että hyvä aamu voi johtaa loputtomiin mahdollisuuksiin. Aivan totta. Mitä suunnitelmia sinulla on tulevalle päivälle? Minulla on muutama asia hoidettavana, ehkä palkitsen itseni kahvilla myöhemmin. Loistava idea. Mitä makua pidät parempana? Nautin karamellilatteesta, se lisää makeaa kosketusta päivääni. Oppitunti 14. Simpsonin perintö. Simpsonin kuuluisa vapauttava tuomio oli muutakin kuin murhaoikeudenkäynti, etkö usko? Ehdottomasti. Se korosti yhteiskunnassa vallitsevia rodullisia jännitteitä. Todellakin! Oikeudenkäynti heijastui tuolloin suurempiin yhteiskunnallisiin kysymyksiin. Se toimi odottamattomana linssinä oikeusjärjestelmään ja sen seurauksiin. Oikeudenkäyntiä ympäröivä mediavima oli myös jotain aivan poikkeuksellista. Nimenomaan, ikään kuin oikeudenkäynnistä tulisi kulttuurinen ilmiö. Ja se herätti laajoja keskusteluja rodusuhteista Amerikassa. Kyllä, se osoitti, kuinka läheisesti toisiinsa liittyvät oikeudenmukaisuus ja yhteiskunnalliset käsitykset voivat Jo olla. nyt oikeudenkäynti toimii merkittävänä tapaustutkimuksena oikeustieteessä ja sosiologiassa. Oppitunti 15. Ajamisen perusteet. Kun on kyse ajamisen oppimisesta, on välttämätöntä harjoitella nopeuttamista ja hidastamista, eikö niin? Ehdottomasti. Nämä taidot ovat perustavanlaatuisia jokaiselle menestyvälle kuljettajalle. Aluksi on hyvä harjoitella ajamista suuressa avoimessa tilassa, kuten tyhjällä parkkipaikalla. Kyllä, se tarjoaa turvallisen ympäristön näiden perusliikkeiden hallitsemiseksi. Muistan, että tunsin oloni aluksi ylikuormitetuksi, mutta tyhjät tilat auttoivat minua saamaan itseluottamusta. Näin on usein. Kaikki alkavat jostain. Kun nuo perusasiat on hallittu, liikenteessä ajaminen tuntuu paljon vähemmän pelottavalta. Todellakin! Asteittainen altistuminen vilkkaille kaduille voi johtaa parempaan ajotaitoon. Mitä vinkkejä sinulla on jollekin, joka vasta oppii ajamaan? Oppitunti 16. Luonto ja historia. Koetko mieluummin luonnon kauneuden tai vierailet historiallisissa kohteissa? Nautin molemmista. Olen kuitenkin taipuvainen historiallisiin kohteisiin. Niin, molempien yhdistelmä voisi tarjota molempien maailmojen parhaat puolet. Ehdottomasti. Ehkä vierailu muinaisissa raunioissa, joita ympäröivät henkeä salpaavat maisemat, olisi ihanteellista. Kuulostaa upealta, se luo yhteyden menneisyyden ja nykyisyyden välille. Kyllä. Historialla on tapa muokata maisemia, eikö niin? Se varmasti tekee. Jokaisen muistomerkin takana olevat tarinat kiehtovat minua. Ja niin kauniissa paikoissa oleminen voi herättää ihmetystä ajasta. Olen samaa mieltä. Luonto ja historia yhdessä luovat unohtumattomia elämyksiä. Oppitunti 17. Mysteeriskeptisyys. Aloin juuri lukea mysteeriromaania kadonneesta ihmisestä. Kuulostaa jännittävältä. Kuka on kirjoittaja? Sen on kirjoittanut tunnettu dekkarikirjailija. Olen utelias. Entä juoni kiehtoo sinua eniten? Käänteet saavat minut arvailemaan, jokainen sivu paljastaa uuden vihjeen.
Rakastan, kun romaani pitää sinut istuimesi reunalla. Nimenomaan. Jännitys lisää kerrontaan jännittävän kerroksen. Kuulostaa kiehtovalta. Minun on luettava se, kun olet valmis. Olisin iloinen voidessani lainata sen sinulle. Oppitunti 18. Kiitospäivän perinteet. Tänään, kiitospäivän perinne, jatkuu perheiden kokoontuessa juhlimaan. Se on todellakin sydäntä lämmittävä perinne. Osallistutko juhliin perheesi kanssa? Varmasti. Kokoonnumme juhlimaan suurta lintua, tyypillisesti kalkkunaa, jota kaikki odottavat. Kalkkunan valmistus on melkoinen rakkauden työ. Mitä tyypillisesti palvelet rinnalla? Meillä on yleensä täytettä, perunamuusia ja karpalokastiketta. Se on makujen runsaus. Kuulostaa herkulliselta. Onko sinulla salaisia reseptejä, joita noudatat? Minä tiedän. Isoäitini täyteresepti on vaalittu perhesalaisuus. Se sisältää yrttejä, jotka todella nostavat ruokaa. Haluaisin oppia sen. Ehkä voisimme kokata yhdessä ennen lomia. Loistava idea. Perhereseptien jakaminen on kuin osan kulttuuriamme välittäminen. Oppitunti 19. Taiteelliset retket. Aion käydä taidegalleriassa tänä viikonloppuna. Haluatko liittyä? Haluaisin! Gallerioilla on tapa inspiroida luovuutta. Ehdottomasti. Haittaako, jos minäkin liityn? Ei ollenkaan. Mitä enemmän, sitä parempaa. Voimme arvostaa taidetta yhdessä. Täydellinen. On aina kiehtovaa keskustella tulkinnoistamme kappaleista. Todellakin. Taide voi olla upea katalysaattori keskustelulle. Nimenomaan. Onko sinulla mielessäsi tietty taiteilija tai näyttely? Pidän erityisesti impressionistisesta taiteesta. Noissa siveltimen vedoissa on jotain maagista. Ah, kyllä. Tapa, jolla ne vangitsevat valoa ja liikettä, on lumoava. Oppitunti 20. Tietoturvatiedot. Tiedätkö turvakoirien roolin lentokentällä? Kyllä, ne ovat välttämättömiä laittomien esineiden havaitsemiseksi, eikö niin? Nimenomaan. Heidän terävä hajuaisti on korvaamaton voimavara matkustajien turvassa pitämisessä. On kiehtovaa, kuinka he voivat havaita aineita, joita ihmisen aistit eivät voi havaita. Nimenomaan. He ovat kuin supersankareita, joilla on poikkeukselliset voimat. Todellakin. Sanoisin, että he ansaitsevat kunniamerkit palveluksestaan. Ehdottomasti. Heidän panoksensa jäävät tunnistamatta suurimman osan ajasta. Se saa arvostamaan kovaa työtä ja koulutusta, joka näihin uskomattomiin koiriin liittyy. Aivan totta. On hämmästyttävää, kuinka olento voi auttaa ylläpitämään turvallisuutta niin massiivisessa mittakaavassa. Oppitunti 21. Tulevat näyttelyt. Tulevia näyttelyitä varten on mielestäni kiitettävää tehdä varhaisia valmisteluja, eikö niin? Ehdottomasti. Suunnittelu eteenpäin varmistaa sujuvamman kokemuksen kaikille mukana oleville. On tärkeää luoda tunnelma, joka heijastaa näyttelyn teemaa. Todellakin. Tunnelma asettaa sävyn, jolloin kävijät voivat osallistua täysin. Oletko käynyt näyttelyissä, jotka jättivät sinuun pysyvän vaikutelman? Kyllä. Muistan paikallisen taidemessun, jossa esiteltiin yhteisötaiteilijoita. Luovuus oli tarttuvaa. Kuinka ihanaa!
Tällaiset tapahtumat edistävät yhteyksiä ja antavat taiteilijoille mahdollisuuden jakaa tarinoitaan. Nimenomaan. Se täyttää aukkoja ja kannustaa luovien ihmisten väliseen yhteistyöhön. Tuntuu elintärkeältä tukea paikallisia taiteilijoita korvaamattomilla tavoilla. Oppitunti 22. Pihan myynnin aarteet. Oletko koskaan huomannut, että jälleenmyyjät kilpaavat usein pihamyyntiin ennen muita? Kyllä. He haluavat varmasti varmistaa parhaat tarjoukset ennen kuin ne katoavat. Vaikuttaa strategiselta. Varhainen lintu saa varmasti madon, etkö usko? Hyväksytty. Tällä tavalla heillä on hienoin valikoima, josta valita. Se on täysin järkevää. Jokainen aarre ansaitsee innokkaan silmän löytääkseen sen. Aivan oikein, on huvittavaa, kuinka pieni kilpailu voi ajaa tällaista innostusta. Ehdottomasti, et koskaan tiedä mitä helmiä odottavat jonkun vanhoissa tavaroissa. Ja usein, näistä piilotetuista helmistä voi tulla arvokkaita muistoesineitä. Nimenomaan. Entä jos ajoittaisimme pihamyyntiseikkailun tälle viikonlopulle? Oppitunti 23. Skandinaavinen rauhallisuus. Oletko kuullut, miten Skandinavian maat suhtautuvat nykyään? Kyllä, ne tunnetaan poikkeuksellisen rauhaa rakastavina kansakuntina. Se on varsin kiitettävää, mitkä tekijät vaikuttavat tähän maineeseen. Uskon, että heidän vahvalla keskittymisellään sosiaalihuoltoon ja tasa-arvoon on merkittävä rooli. Todellakin. Yhteisön korostaminen yksilöllisyyden sijasta edistää harmoniaa. Aivan oikein, heidän edistyksellinen politiikka luo tukevan ympäristön kaikille. Lisäksi korkea elämänlaatu edistää rauhallista olemassaoloa. Ehdottomasti. Näyttää siltä, että kun ihmiset ovat tyytyväisiä, konfliktit vähenevät. Se on ihastuttava ajatus naapurustot, jotka perustuvat myötätuntoon ja ymmärrykseen. Oppitunti 24. Organisaatioapu. Tarvitsetko apua kokousten tai tapaamisten järjestämisessä? Se olisi uskomattoman hyödyllistä, joskus voi tuntua ylivoimaiselta koordinoida kaikkea. Ymmärrän täysin. Hyvin jäsennelty aikataulu tekee kaiken eron. Todellakin. Elämäni muuttuu usein kaoottiseksi ilman vakaata suunnitelmaa. Mitä työkaluja tai menetelmiä käytät yleensä organisaatiossa? Luotan vahvasti digitaalisiin kalentereihin. Ne pitävät kaiken yhdessä paikassa ja muistuttavat minua. Loistava valinta. Haluaisitko perinteisemmän lähestymistavan, kuten suunnittelijan tai muistikirjan? Olen kokeillut molempia, mutta koen digitaalisten työkalujen olevan tehokkaampia tarpeisiini. Melko käytännöllinen. Kyky asettaa muistutuksia on hengen pelastaja. Oppitunti 25. Luonnon palkkio. Assiniboinen vuori ja upeat maisemat Alberta brittiläisen Kolumbian rajalla ovat kiehtovia, etkö usko? Ehdottomasti. 7 suojelualuetta houkuttelevat vuosittain enemmän kävijöitä hämmästyttävien näkymiensä vuoksi. Todellakin. On hämmästyttävää, kuinka luonto voi houkutella ihmisiä tutkimaan sen kauneutta. Aivan totta! Jokaisella vuorella näyttää olevan tarina kaiverrettuna sen kallioiseen kasvoihin. Kyllä. Vaelluksen tällaisilla luonnonkauniilla alueilla täytyy tuntua suurelta seikkailulta. Se todella on! Raikas ilma ja henkeä salpaavat panoraamat virkistävät sekä kehoa että henkeä. Voisin viettää päiviä vaeltelemalla noilla poluilla ja paljastaa uusia nähtävyyksiä. Minäkin. Luonnon rauhallisuus tarjoaa täydellisen taustan pohdintaan.
Älkäämme unohtako villieläimiä. Jokainen nurkka saattaa paljastaa omat kiehtovat asukkaansa. Oppitunti 26. Kiitospäivän juhla. Oletko innoissasi tulevasta kiitospäivän juhlasta? Ehdottomasti. Se on ihanaa aikaa perheille kokoontua. Syömme yleensä suuren linnun, eikö niin? Kyllä, todellakin. Kalkkuna on kuin sarjan tähti. Minun on sanottava, että valmistelu, joka menee ruoan laittoon, voi olla melkoinen tehtävä. Nimenomaan. Perheeni keskustelee usein parhaasta täytteen reseptistä, jokaisella on oma mielipiteensä. Täytteen taistelu. Voittaako salvia vai perinteinen leipä? Se on kiistanalainen asia, varmasti. Mutta lopulta kaikki lähtevät täydellä vatsalla ja onnellisella sydämellä. Nyt, sillä on merkitystä. Salainen ainesosa on aina rakkaus, uskon. Hyvin sanottu. Ehkä meidän jokaisen pitäisi yrittää tuoda uusi ruokalaji pöydälle tänä vuonna. Oppitunti 27. Tuen etsiminen. Kun kohtaat haasteita, miten yleensä haet apua? Pyydän yleensä perhettä ja ystäviä saadakseni tukea. On lohdullista tietää, etten ole yksin kamppailuissani. Kuulostaa viisaalta. Yhteisö ja yhteys voivat tehdä valtavan eron vaikeina aikoina. Ehdottomasti. Joskus kuunteleva korva on kaikki, mitä tarvitsee voidakseen paremmin. Totta! Tukiverkoston luominen on olennaista etenkin haasteiden edessä. Oletko koskaan epäröinyt tavoittaa? Minulla on! Voi olla vaikea myöntää, kun tarvitset apua, mutta se on merkki voimasta, ei heikkoudesta. Hyvin sanottu. Joka kerta kun otan yhteyttä, huomaan, että ystävät ovat halukkaampia auttamaan kuin alun perin uskoin. Kyllä! Se voi edistää syvempiä yhteyksiä ja vahvistaa suhteita. Oppitunti 28. Huonepalvelun ylellisyys. Uskon, että useimmat hotellit tarjoavat huonepalvelun viihtyisään ruokailukokemukseen. Kyllä, he tekevät. Sen avulla asiakkaat voivat nauttia aterioita ilman vaivaa pukeutua. Kuinka ylellistä? Millaisia ruokia nautit tilaamisesta? Pidän parempana aamiaista sängyssä matkoillani kuuma kuppi kahvia, ja leivonnaisia voi kirkastaa aamua. Kuulostaa ihastuttavalta. Aamiaisen nauttimisessa on jotain erityistä. Ehdottomasti. Ja illalliselle jotain paikallista herättää aina kiinnostukseni. Loistava lähestymistapa. Se on hieno tapa tutustua alueen keittiöön. Ehdottomasti. Huonepalvelun mukavuutta on myös vaikea voittaa pitkän tutkimuspäivän jälkeen. Aivan totta. Se lisää mukavuutta matkakokemukseen, eikö niin? Oppitunti 29. Tutkimusretket. Rannat ja vuoret tarjoavat täydelliset lomavaihtoehdot. Se on hieno idea. Voimme myös tutkia, mitä kukin sijainti tarjoaa. Etsin parhaita rantoja auringonlaskuun ja rentoutumiseen. Sillä välin löydän jännittäviä vuoristopolkuja vaellusseikkailuihin. Täydellinen! Voimme luoda kattavan reittisuunnitelman yhdessä. Upea suunnitelma. Uusien paikkojen tutkiminen on aina jännittävää. Entä paikalliset ruokapaikat? Uusien ruokien kokeileminen on välttämätöntä. Ehdottomasti. Jokaisella alueella on yleensä ainutlaatuisia kulinaarisia herkkuja. Pitäisikö meidän harkita myös paikallisten kulttuurikohteiden vierailua?
Oppitunti 30. Päätösten purkaminen. Siinä on järkeä. Mitä teet kaikella purkamallasi tavaralla? Lahjoitan yleensä tavaroita, jotka ovat edelleen hyvässä kunnossa. Jalo valinta. Antaminen on aina kiitettävää toimintaa. Olen samaa mieltä. Toiset hyötyvät suuresti siitä, mitä emme enää tarvitse. Oletko koskaan yrittänyt myydä tuotteitasi verkossa? Toisinaan. Se voi olla melko palkitsevaa, mutta myös aikaa vievää. Voin kuvitella. Aarre voi löytyä siitä, mitä pidämme roskana. Nimenomaan. Jonkun toisen aarre on piilotettu purkajiimme. Mikä ihana tapa harjoittaa kestävää kehitystä. Oppitunti 31. Ainutlaatuiset löydöt. Ostoksissa on välttämätöntä etsiä ainutlaatuisia kappaleita. Ymmärrän täysin. Jotain erityisen löytäminen voi olla jännittävää. Se antaa sinulle yksilöllisyyden tunteen, eikö niin? Ehdottomasti. Ainutlaatuinen esine kertoo oman tarinansa. Se on kuin löytäisi piilotettuja aarteita, jotka odottavat ihailua. Nimenomaan! Ja jokainen kappale lisää luonnetta kokoelmaasi. Tunnen olevani aina onnistunut, kun huomaan jotain harvinaista. Tyytyväisyys on vertaansa vailla. Mitä ainutlaatuisia esineitä olet löytänyt? Löysin kerran Vinta-kirjoituskoneen, jolla on kiehtova historia. Oppitunti 32. Monopolin voitot. Tuo liiketoimintamalli tuottaa erittäin suuria voittoja, koska heillä on monopoli jääkiekkomarkkinoilla. Ne voisivat rajoittaa pelaajien myyntiä ja kauppaa tarvittaessa. Se tuntuu hieman epäreilulta pelaajien kannalta, eikö niin? Se on varmasti monimutkainen tilanne, jossa tasapainotetaan voittoa ja oikeudenmukaisuutta. Pelaajien hallinta voi johtaa myös paisuneisiin sopimuksiin. Nimenomaan. Pelaajien kyvyt jäävät usein loukkuun näissä sopimuksissa. Se saa ihmettelemään tällaisten monopolien etiikkaa. Voitot eivät saa tulla oikeudenmukaisuuden kustannuksella. Ehkäpä uudet säännökset ovat tarpeen tasapuolisten toimintaedellytysten saavuttamiseksi. Oppitunti 33. Laitoksen dynamiikka. Millä osastolla työskentelet? Olen talousosastolla. Miten pidät roolistasi? Olen markkinoinnissa ja se on melko dynaamista. Markkinoinnin on oltava jännittävää. Niin paljon luovia mahdollisuuksia. Todellakin. Jokainen kampanja tuntuu uudelta seikkailulta. Se kuulostaa palkitsevalta. Mikä on ollut menestyksekkäin kampanjanne? Julkaisimme tuotteen, jossa oli roiskuva, huomiota herättävä mainos ja saimme upeita tuloksia. Hyvällä markkinointistrategialla on aina merkitystä. Kyllä, numerot voivat olla melko jännittäviä, aivan kuten rahoitusmaailmasi. Oppitunti 34. Terveellinen syöminen. Mielestäni meidän pitäisi sisällyttää enemmän kasvipohjaisia aterioita ruokavalioomme. Se on mahtavaa. Ne voivat olla niin herkullisia ja ravitsevia. Nimenomaan. Tutkittavia reseptejä on lukemattomia. Lisäksi ne edistävät parempaa terveyttä ja ovat ympäristöystävällisiä. Se on win-win-tilanne. Mitä olet kokeillut viime aikoina? Tein ihastuttavan kikhernesalaatin, jossa oli runsaasti värikkäitä vihanneksia. Se kuulostaa eloisalta ja tyydyttävältä. Olen kiinnostunut. Olen iloinen voidessani jakaa reseptin. Entä sinä? Kokeilin äskettäin linssikurria, joka hämmästytti mieleni.
Oppitunti 35. Hajautunut elämä. Se on totta, meiltä puuttuu niin paljon jatkuvan vierityksen takia. On melko hälyttävää, kuinka meidät liimataan näytöihimme. Oikein. Unohdamme usein arvostaa ympäröivää maailmaa. Todellakin. Tavan rikkominen voi kuitenkin olla vaikeaa. Ehkä meidän pitäisi varata määrätyt näytöttömät tunnit. Upea idea! Se voisi täyttää sosiaaliset sitoumuksemme paremmin. Joo, henkilökohtainen yhteyden muodostaminen voi tuoda takaisin aitoja hetkiä. Ehdottomasti. Suunnittelemme joitain retkiä näytöidemme ulkopuolella. Kuvittele tarinoita, joita luomme ilman puhelimia.